Joten jos teillä on antennin suuntaustarvetta, niin ottakaa yhteyttä, niin laitetaan edullisesti satelliittilautanen suuntaan. Kiitos. Kiitosta lahjoituksesta. Nyt pääsee kohta tekemään yhtä sun toista. Katsotaas miten me saadaan se sieltä. Mistä se nyt tulee? Onko täällä ylettyy aika paljon. No niin. Sitten aletaan tutkiskelemaan. Meillä on täällä tällainen johdon pätkä. Kummispäin tää nyt lähtee auki? Tää lähtee noin päin. Sitten otetaan tästä tällainen mittari. Mites se mittari? Mä en oo ikinä tätä käyttänyt. Mulla ei ole mitään käsitettä siitä, että miten tää himmeli toimii. Laitetaan se tosta päälle. Mulla ei ole mitään käsitystä. Katsotaan tuollainen. Siellä on universaali. Satelliitti ei ole ainakaan toi. Mikäs se muuten olisi? Mä en muuten tiedä kumpi, mikä se näistä nyt sitten on. Katsotaan vaikka toi Astra 2 B2D. En tiedä voisiko olla. Milloin päästään hakemaan tää? Miten tää toimii? Tää? Kertokaas mulle nyt äkkiä. Tää menee tonne. Joo, se menee tonne. Eihän mä osaa käyttää tällaista mittaria. Nyt tulee muuten oikeasti. Ei tonne. Mennäänkö tonne? Se meni taas väärälle. Mä en muuten oikeasti osaa tätä käyttää. LNP Power. No totta kai se laitetaan päälle. Laitetaan autoskanni päälle. Löytääks tää täältä mitään? Jalka puuttuu. Tää on hyvä värkki muuten tällainen. Tällä saa kanavia tehtyä. Kyllä se muuten sieltä löyti kanavia, näettekö te? Mitä se sieltä löyti, niin se on toinen juttu. Joo, tossahan toi on toi kasarikanava. Kyllä tää pelaa tää laite. Ihan hyvin. Tällä saa sitten... Painetaan seksittiä. Loppuksi. Ei. Se vaan pyörittää tätä. Sen ei nyt enää tarvitsisi pyörittää. Mä... Vetikö se tänne jo jotain?
Nämä on salattuja kanavia. Mites tällainen? Täällä näkyy kuvakin oikeesti, näettekö? Täällä näkyy kuvakin täällä. Tää on hyvä vehe, hei. Tällä pystyy, kuulkaas, pirittelemään helposti kanavat. Kiitos muuten lahjoituksesta. Kyllä tää on ihan hyvä värkki. Tällä saa... Muuten, itse asiassa, mistäs me muuten... Täältä saa teletekstinkin päälle, jos haluaa. Millä me toi päästään tosta pois? Mitä vaihtoehtoja meillä täällä on? Tässä ei varmaan... Mistä me päästään näkemään tota... Meidän pitäisi nähdä jostain... Me pitäisi jostain päästä näkemään... Noit signaalin tasoja, ne olis kivoja kans. Mistä se näkyy? PH1-kin ois tos. Animalla palainen. Tois kiva, kun noin näkyis. Mutta, mistä mä näen? Mistä mä näen? Signaalin voimakkuudet. Se olisi nimittäin tärkeä tieto. Löytyykö se tuolta infosta? No sieltähän ne löytyy. Sieltä pääsee katselemaan näitä. Parantamisen varaa olisi, mutta se on aika pitkä toi reikä. Kiitoksia lahjoituksesta. Tää tuli tarpeeseen. Nyt pääsee suuntaan lautaset paljon helpommin. Tää on jo aika pieni laitos. Aamen. Joten jos teillä on antennin suuntaustarvetta, niin ottakaa yhteyttä, niin laitetaan edullisesti satelliittilautanen suuntaan. Kiitos.